Näin kypsemmän ne makkarat. Ei muuta kytkin pieni. Pellollaanko se? Nyt rupeteli siinä kuuluu. Veikon päivällinen osa yhtä. Kypsä makkara. Hyi vittu mikä käryys on. Nälkä. Haluatko sinappia ja ketsuppia? Hyi helvetti mikä haju! Onko ikkula? Ja sammut tekee helvetti, se haisee ihan vitu paha. Veikko, makkara tehty, miltä nyt tuntuu? Ei hyvä. Alkaa ei haise hyvältä. Kylmäksi jäi. Karvana makkara. Vittu saatana. Se on dildo. Suomen neuro. Veikko, miltä nyt tuntuu? Nami. Ei saatana. MC Karvalakin on ohjaus kysyssä vissiin. Hyi vittu. Hyi helvetti, tää haisee aivan paskaa. Lopeta.